Okei, tervetuloa mun mummolassa olevan huoneen esittelyyn. Mennään videoon. Alussa ovessa on kiinni, siis täällä asun minä Raffe. Tässä on tällainen juttu, että tekisi pääse sisälle. Ja tässä on ovi. Tulin nyt siis ovesta sisään. Elikkä tässä puolella on valokatkaisin, tuonne tulee sitten sellainen naulakko. Tässä on peili. Mulla on hyvä vaatteet vielä päällä, niin älkää ihmetelkö. Sitten super pitkä keppi. Kun mennään ovesta tälle puolelle, niin tässä on tällainen iso lipasto. Joten tässä on ihan ensimmäisenä hiusharja, muovijuttu, sääntöjä, käsivoidetta ja kalenteri, koska tämä 22. päivä tuolla tämä mikä on numero, niin silloin tulee meille kissamentoja monta kappaletta. Niin. 4 kappaletta. Täällä on kaikkea kyniä, purkkaa. Ja mä siis rakastan purkkaa. Mä en voi elää ilman purkkaa. That's amazing. Ja sori kun mä tällä liikuttelen koko ajan, mutta en tiedä mihin mä sen teen. Ja täällä on siis kaikki mun korvikset tälleen. Tässä on sakset, rotta, pari lompakkoa, hihnaa, kätkuppia, kissanpetipalloja. Tää naulakko menee tuonne yhdelle seinälle. Mä en tiedä, näytinkö mä sen teille. Tässä on 2 fidget-spinneriä, aurinkolasit, pussi, suklaapatukka, vihko, pari kirjaa. Täällä on kynsilakat. Sitten tässä on sateenvarja, hajuvesit. Yhdet käsikoru ja 1 kirja. Tässä on mun kaikki tavarat. Sitten näissä tällaisissa laatikoissa on ihan vain kirjoja ja tollanen karvarulla. Joo, eli siis tässä on mun kaikki tavarat. Täällä on mun kuulokkeet ja koirahihnoja, kattopissanihnoja. Sitten täällä on lipasto. Sitten täällä on taulu. Pyykkipoika ei tiedä miksi olet täällä. Toinen taulu. Tällainen kirjan pidike. Sitten heartbeat Tiana, I love you Tiana. Sitten on mun näitä tällaisia pantoja. Tässä on säästökoira. Ja toinen kirpiti. Tässä on tällainen aivan ihana piltti. Tuolla on mun vähän sellaisia niin kuin talvivaatteita. Tuolla on tällainen yksi tarvisjuttu. Kissan kakkalapio. Karkki ja ruumiimessa. Eli siis, kun mä sitten tykkään enemmän yksisarvisista vai hevosista, mä rakastan yksisarvista ja se on mun elämä. What do you like more? Do you like more like unicorn or like horse? Because I love unicorn. I don't know, but I just love unicorn. I want a real, mä en tiedä mitä se sanotaan, mutta mä haluan oikein yksisarvisen, jota joskus saa, mutta mennään takaisin videoon. Eli tässä on siis laatikoita, tuolla on jotain, täällä on jotain, tuolla on mun 2 palloa, nämä 2, täällä on jotain, ja tänne mä en näytä, koska se on vähän yksityinen. Mä olen tässä ikkunan vieressä. Tässä on roskis ja radio. No, verho. Pyyhä. Tuolla on Suomen lippu. Oi, mä menen Suomeen. No niin, kyllä hiljaa. Tuossa on pyykki. Henkari. Että tää ikkuna pysyy auki. Mä avaan nyt tämän. Mä haluun valoa. 1 hour later. Joo, tuossa on erittäin tumma pilvi. Tosi kiva. Ikkunana vierestä tässä patterveessa on tällainen hieno tuoli. Mun tämän päivän vaatteet. Puuttuu sadeviitta. Ja tässä on tyyli. Tässä on mun pöytä. Mulla on tissyy, nenäpaperi ja lappu. Mun sänky. Nalliukan lattialeikkiä. Ja tuo johto on mun ihan pitkä.
mun hieno unisieppari tuolla on mun kitara. Tässä on siis mun nalleja. Ja tässä ei oo siis mun omia vaatekaartit, ne on mun mummin. Ja tässä on tällainen juttu, mikä menee mun enolle, enon lapsille. Tuolla on tuollaisia vähän mun vaatteita ja tuolla on LCS. Mut kiitos tosi paljon, jos te jaksoitte katsoa tämän videon. Ja menkää seuraavaan, painakaa kilautusnappulaa, niin teille tulee ilmoitukset kaikista mun uusista videoita. Ja menkää seuraamaan myös Instagramissa Lila Nurmi. Seuratkaa täällä. Love you guys! Go follow my Instagram Lila Nurmi and comment down below. But do you like more than unicorn or horse? Bye!